something or say, että se oli sulla tätä, olet kuitenkin paljon käynyt, siis käytännössä paljon vieras reissussa. No ei. No siis joku 17 vuotta matkahommia, niin teille, mä ootan sitä Autoliiton teidän ritaripalkintoa. Koska joka viikko käy kotona. On se kyllä kova sauna painaa toi tarpeelle. Kyllä. Se tuntuu päässä, mutta se tuntuu myös muuten alapäässä. Otetaan vielä lehdistöpäässä yllättäen. No niin, tervetuloa lehdistilaisuuteen Vaasan Sähköareenalle, jossa on juuri päättynyt liigaottelu Vaasan Sport Tampere Ilves, vierasjoukkue Ilvekseen 2-5 vierasvoittoon. Paikalla päävalmentajat Antti Pennanen Ilves ja Risto Duffa Sport. Aloitetaan kotijoukkoista. Risto, karnevaali tunnelmaa, mutta pisteet jäi saamatta. No kyllähän ne tuli jaettua tässä kuitenkin ne pisteet. Onnittelut vaan Ilvekselle, me ei saatu niitä, että kaikissa mukavassa on saanut olla mukana, mutta tämmössä en ollut kyllä koskaan ollut, että Pendo toi kaikki kaverinsa Facebookissa vai missä sä Twitterissä kutsuit nää, niin aikamoinen porukka oli. En ollut tuommoista marssia nähnyt sitten 7-6 vappumarssi Jyväskylässä, että hyvä meininki, hyvät puitteet peliin kyllä ja kohtuullinen hokisuoritus meiltäkin toissa erässä. Onko tullut uralla vastaan tällaista vieraspeliä? Ripa on ollut monessa mukana ja mä en ole ihan niin monessa ehtinyt olla mukana, mutta tuossa mietin just omia muistojaan, niin ei mä finaali vielä vertoja tuolle tunnelmalle, mikä tuolla äsken oli, että en ole ollut ennen noin hienossa jutussa, niin kyllä niin kuin kiitos molempien joukkueiden faneille ja sitten toki Ilves-lippu kädessä, niin erityiskiitos meidän faneille, että ne tuli tänne ja se tifo alussa ja toi tunnelma, mikä tuo tälläkin hetkellä vielä on, niin on kyllä jotain semmoista, että en ole kokenut ennen ja ei oikein tee mieli, että puhua tuosta pelistä. Saamme pari sanaa. Niin. Ilveksen vieraana, niin tästä Ilves Hoki Oy haluaa kunnioittaa hienoa uraasi ja siinä on taulu ja sitten meillä on täällä siellä on varmaan huihan juomaa ja kaiveruksia. Oi, kiitos. Eihän ei valta kuin edes juoda, vaikka tekisi mieli heti. Onnittelut huikeasta urasta. Kiitoksia. Kiitos paljon, onnittelut. Me nähdään kyllä vielä. Kiitos tuosta ja avusta. Kiitos. Huikea kiitos. Laskin tuossa ennen peliä, että olen Ilveksen kohdannut erinäisissä sarjoissa niin SM-liigassa kuin playoff-sarjoissa, kun kerran jopa karsintasarjassa, niin olisikohan noin 100 kertaa, että tämä oli ehkä semmoinen 50. vierailu täällä Tampereella. Ja on selvää tietenkin, että tästä tietenkin lahjojen myötä, mutta myös muuten jää loppuelämän muistut. Kiitoksia koko Ilves-perheelle ja teille. Olemme aidosti iloisia, että nämä vierailut päättyi voittoon. Onneksi olkoon ja kiitoksia. Vaiheessa toiseen osioon, jos mä saan täältä. Meillä on kaiken näköistä kuulen nyt. Ensimmäiseksi seura haluaa muistaa sua. Tää on niinku seuran puolesta. Teidän ritarin diploomi. Siellä on aika paljon tullut sulle kilometrejä alle, niin se on seuran puolesta. Kiitos. Iso kiitos kaikesta. Tää tuntuu. Mut sitten vielä isompi on sitten elikkä sekä meidän valmennusryhmä ja johtoryhmä sekä meidän U20 joukkueen valmennusryhmä haluaa muistaa sua. Eli ihmiset ei tiedäkään, että sä oot sekä sanallinen että myöskin maalauksellinen artisti ollut vuosikausia Suomen jäähalleissa. Oot piirrellyt kaiken näköisiä asioita jäähalleihin sekä sanallisesti että myöskin pussilla saattanut johonkin seinään jotain piirtää ja halutaan muistaa vuosista ja ennen kaikkea kiittää siitä hienosta ajasta, mitä ollaan saatu tehdä yhdessä töitä vastakkain tai mahdollisesti samassa johtoryhmässä myöskin meidän U20 joukkueessa löytyy. Ja nyt tietysti jos tulee aikaa, niin voi, tässä on 3 kanvaasia, niin siihen voi piirrellä kaiken näköisiä asioita sitten, mitä mieleen tulee. Kiitoksia kaikista.
kiitoksia paljon ja tähän vetää vähän sanattomaksi kyllä, että tuun kyllä muistaa teitä sitten myös verbaalisesti, mutta myös kuvallisesti tästä edestä. Ei sitä epäillä hetkenkään. Kiitoksia. Saipa haluaa muistaa, kiittää sitten ansiokkaasta ja hienosta urasta, mitä on tässä suomalaisessa jääkiekkoilussa tehnyt. Ja tässä on pikkasen matka juomista ja sitten Saipa tavallaan. Ja jos olet menossa tuonne Mikkelin suuntaan kotiin yöksi, niin kukatkin on valmiina. No nyt me ainakin. Kiitos. Ja tämä ei ollut ainoa kasvillisuus, mitä saatiin. Kiitos paljon tästä muistamisesta. Sain myös Lemin perunoita säkillisen tänään, että ei tässä ole mitään hätää, nyt voi mennä kotiin. Kiitos paljon kaikille. Et ole vielä täällä meidän seurannamme tämän loppukauden ja sitten olet ainakin päättänyt jäädä eläkkeelle ja toivottavasti saat nauttia päivistä. Ja itse kun olen tässä saanut palkata sinut kahtena vuosikymmenenä, kerran 90-luvulla ja kerran, oliko se 2000-luvulla vai 2010-luvulla, en itse muista, mutta toisella kerralla saat palkkaa ja toisella kerralla et saanut palkkaa, mutta me arvostamme Tapparassa sitä työtä, mitä sä oot tehnyt meidän eteen ja niin kuin tiedämme, että sussa on pieni Tappara sydänkin, niin tässä on sulla semmoinen pieni lautanen, johon sä voit laittaa sitten hedelmiä ja katsella TV:tä, ehkä jääkiekkoa ja nauttia elämästä ja muuta kuin onnea myös Sportille loppukauteen. Kiitos paljon. Mieshän voi lähteä Tapparasta, mutta Tappara ei lähde miehestä. Kiitos paljon, arvostan. Ei herää kysymyksiä, joten päätetään Maskun Tarema -lehdistötilaisuus. Onnea vielä Tupa voitosta ja turvallista kotimatkaa Vaasaan. Kaikesta. Kiitos. Kiitos Risto näistä vuosista, kiitos, kiitos Risto näistä vuosista, kiitos, kiitos Risto, kiitos näistä vuosista, Risto, kiitos näistä vuosista, kiitos näistä vuosista, koutsina, kiitos näistä vuosista. Kiitos näistä vuosista, Risto, Risto Ristvovan. Kiitos näistä vuosista, Risto, Risto Rutvovan. Kiitos näistä vuosista, Risto, Risto. Kiitos näistä vuosista, kiitos näistä vuosista. Kiitos Risto.